Eli joo, mä pidän 40 € giveaway. Jos te haluatte osallistua tähän, niin tilatkaa kanava, tykätkää tästä videosta, kommentoikaa miltä pelaatte ja teidän Instagram-nimi, ja tää loppuu, kun mä oon 30 000 tilaajaa. Sellaista nopea, että heti kun me saadaan 1000 likeä, niin mä uppaan melkein heti uuden video. Eli jokainen teistä tietää pleikkapelaajat. Jokainen teistä tietää konepelaajat. Mutta te myös tiedätte, että mä oon niitä molempia parempi. Eli koska mä oon niitä molempia parempi, niin mä haluan tehdä jonkun haasteen Fortniteissa, joten mä kysyin teiltä videoideoita. Jokainen kommentti oli, että tee pilapuheluita osa 2. No arvokkaa mitä, me tehdään niitä osa 2 Angelinkaan. Mutta sit joku oli laittanut sinne kommentteihin, että tee sellainen pikaksen haaste. Eli mikä tää haaste on? Näette, te näette täällä. Näillä pikaksella on eri värejä. Tässä on vihreitä. Tässä on rareja. Eli sen värisen, tai sen rarityn pikaksen, minkä mä saan, niin sen värisiä aseita mä joudun ottamaan vaan. Jos mä saan epic pikaksen, mä joudun ottaa epic aseita. Jos mä saan punaisen pikaksen... Okei, mä en tiedä, jos mä saan tämän punaisen pikaksen. Kettäkää koodi realmakko, please. Okei, eli eka pikaksen, minkä mä sain, tää on epikki. Joten mä joudun ottaa pelkästään epic aseita. Please, epic. Epikki. Mikä tää mun tuuri on? Mä oon saanut joku 5 famasta. Noni. Oh my god, mä vihaan tätä peliä. Mä oikeesti poistan, jos mä en saa seuraavasta chestistä. Epikki. Oh my god, mä oikeesti saan epikki tästä chestistä. Yes, nitroselle. Oh my god, mulla on niin hyvät lootit. Mä en voi enää kustaa. Holy shit, mä en huomannut tätä aluetta. Jos tästä ei tuu medkitti. Mitä mä teen? Ei, mitä mä teen? Okei, oh my god, toi seuraava alue jossa eri puolella maailmaa. Mitä tää peli on? Tää on jotenkin riivaamaa. Tää on jotenkin riivattu peli. Jes, mä sain se. Jätkä, tehdään sellainen juttu, että sovitaan, että tää Bobby on eeppinen. Mä en edes vitsaile, tää on portin paras. Mikä tää? Mun on 400 pingi. Ei nytten. Mä oon 500 pingi, mitä? Ammo! Toi on niin lovi. Täällä. Fuck sake. Fucking kid. Oh my god, tää on häkkäri. Tää, voitte kutua auttamaan. Oh my god, miten mä voin saada uudelle epic haku? Mä en jaksa, mä neftan. Ei, se ei voi olla, tää ei voi olla mahdollista. Mä en voi saada kolmatta kertaa epic hakkuu putkeen. Oh my god, miten mä voin saada rare haku? Millä tuurin? Miten mä oikeesti sain rare? Okei, okay, tossa on harkkuna se. Enemy spot. Oh my fuck. Lopeta. Miksi kaikki targettaa mua? Mä en edes voi nauttia tästä pelistä. Oh my god, millä tuurilla mä saan samat siniset hakut uudelleen, oh my god. Okei, okay, mun pitää vähän... Te ette nähny mitään, mä tapoin sen sinisen lasen. Oh my god, mä en jaksa. Oh my god, mä olenkin portti paras pelaaja. Aa, toi stiilas mun tapo. Oh my god, tää on fast edit tää. Ei, mä en jaksa. Hei pop. Mitä se on tässä? Mitä tää on tässä?